ennen kuin syön aamupalaa. Herätys, herätys. Herätys, herätys. Herätys, herätys. Herätys, herätys. Käydään mennä aamupalaan. Sori äiti, jos mä myöhästyn aamupalalta. Mene paikallesi. Okei. Aamupalan jälkeen. Mä tänne varmaan mennään äitin huoneeseen. Mene vain. Ai. Voi ei. Minä siivon astiat, menkää leikkimään pieni. Voi ei. Nyt minun pitää siivota vain astiat, niin kaikki on valmista. No niin, siivotaan astiat. Sisko, mitä tehdään täällä huoneessa? Tää on niin tylsää. Mä menen kauppaan. Mäkin tuun. Joo, tuu tänne. Ota vaikka toisin kauppaan. Tule nyt. Ja mennään. Äiti, me mennään kauppaan. Mitä pitää ostaa? Ostakaa mitä haluatte, ainakin kalaa ja uusi kakku. Mutta minä me siivoon täällä, niin menkää te kauppaan. Kiitos tytöt. Ole hyvä äiti. Mulla on muutenkin ihan tylsää. Moikka! Ja anteeksi, meidän valo tippui ja se hajosi, niin meillä on nyt vähän huono valaistus, joten meillä on nyt eri valaistus. Voi ei. Tänne kauppaan loppuun myynnissä. Ostakaa nopeasti kaikki tavarat pois. Jee, kaikki on halvalla. No niin, otetaan tästä vaikka tätä kalaa ja kakkua ja mehua. Ihanaa, otetaan sisko vielä tää koristeeksi. Joo. Nyt mennään kassalle, siis laitetaan nämä tänne